Kartingin SM-sarja käynnistettiin tänään Porissa. KF3-luokasta kannattaa pistää merkille kuski nimeltä Joonas Lappalainen. Nuoresta iästä huolimatta tähten on Euroopassa jo nyt. Joonas Lappalainen on 14-vuotias kartin kuljettaja, joka tähtää lajissa tosissaan. Nuori mies kiertää SM-sarjan lisäksi tiiviisti Eurooppaa koko kauden ajan. Joonas kuuluu myös tuoreena jäsenenä AKK:n Drivin Akademiin, jossa lajiliitto kehittää nuoria lupauksia eteenpäin. AKK Drive Academy, siellä käydään ajoleirejä, missä ajetaan erilaisilla vehkeillä, ralliautoilla, henkilöautoilla, opetellaan niin kuin yleistä ajotaitoa. Sitten siihen kuuluu tietenkin kaikki semmoinen henkisen valmistautumisen ja fyysisen valmistautumisen opettelu ja niin kuin oman ruokavalion luomista ja semmoista oheisäskää. Niin, SM-sarja Suomessa, Euroopassa EM-sarja, Academy Trophy ja World Cup. Kiertämistä siis riittää. Mutta miten kaiken sen sovittaa varsinaisen työn, eli koululomaan? Kaikki pystytään hoitaa sitten matkoilla. Sitten jää siitä kiinni ja kun arvosanat on hyvät, niin sitä kautta saa myös sitä vapaa-aikaa vapaalta koulusta. Euroopassa taso totta kai on kivikova, mutta sitä se toden teolla on myös Suomessa kotoisessa SM-sarjassa. Joo, tänä vuonna on 40 kuskia on ilmoittautunut ja siellä on monta kokenutta vanhaa kuskea tuttuu. 3. vuotta ajavia. Siellä ei, niin ei tule helppo olemaan sielläkään. Entä nuoren miehen tavoitteet tälle kaudelle? Kyllä se on SM:ssä mitalleille, eli 3 joukkoa. Ja sitten ulkomailla olla EM-sarjassa oli nyt tavoitteena 15 joukkoa, mutta se nyt ei ole ihan helppo työ, kun ollaan nyt eka kilpailu ajettu ja se ei ole ihan onnistunut. Ja sitten World Cupissa olisi nyt eka pääsee ihan ykkösfinaaliin ja sitä kautta katsoa, mihin on rahkeet. Tulevaisuus Joonakselle on selvä. Autourheilusta ammatti, se tavoite on kirkas. Kyllä se on niin kuin työ autourheilun parissa. Tämä on ollut, tämä on hauskaa homma ja tykkää tehdä tätä, niin siellä haluaa olla myös vanhempa. Vanhemman rooli kartingissa on valtava. Aikaa vaaditaan paljon, todella paljon. Myös raha näyttelee ikävä kyllä isoa osaa. Karting on kallis harrastus, eikä Euroopan kiertäminen ole halpaa. No itse asiassa sanotaanko, että mä hoidan siitä osan, mutta kyllä toi niin kun Jannu itsekin on niin kun hoitanut yhteistyökumppaneita, että se ei ole vaan sillä, että päivää mä oon tällainen jatka, että pannaan tarra kylkeen, että se ei ole pelkästään enää sitä. Me ollaan rakennettu ihan niin kun yhteistyökumppaneille. Meillä on tuossa lähes 10 niin kun matkassa, että heille niin kun tarjotaan tietynlaisia palveluita ja tehdään yhdessä ja niin kun kerrotaan. Ja sitä hyvän olon fiilistä, mitä mekin tässä haetaan, niin sitä jaetaan näille yhteistyökumppaneille.